on sitä hyötyläinen puolivälierä sarja Kouvola vastaan nyt avattu. Minkälainen? Tarjosiko ensimmäinen matsi yllätyksiä? Eipä kyllä oikeastaan tuota juuri mitään, että hyvin oltiin valmistauduttu ja siellä tuli sitä, mitä vähän odotettiinkin, mutta tuota, niin nyt taas vähän päiviteltiin äsken ja tälleen tämä sarja menee. Eikä varmaan huomiseenkaan oletus hirveästi muutu kovaa vääntöä lienee luvassa. Kyllä tulee pirutasainen matsi ja sehän se on hienoa, että täällä on varmasti hyvin yleisöä ja kaksi hyvää joukkuetta, niin tuota, kirrakkaa tulee varmasti olemaan. Eilen ensimmäinen jakso oli juoksujen valossa vähän lukuisempaa ja toinen sitten vähän raikkaampaa. Mitäs veikkaat, kumpaako nähdään huomenna? Kyllä mä uskon, että juoksuja tullaan näkemään kyllä, että siellä on kaverinkin kotiuttaja jokeri tuntui eilen olemassa aika hyvässä iskussa, niin tuota, kyllähän varmaan ainakin muutama juoksun lyö ja meillä nyt on useampikin kaveri hyvässä tikissä, niin kyllä huomenna juoksuja tulee. Pelikaravaani siirtyy tänne Kauppiin. Miten tämä Kaupin kenttä eroaa tuosta Kouvolan kentästä? Muuttaako se peliä jollain tavalla? No, pomppu ei nouse läheskään niin hyvin tuosta, että se on niinku varmaan se isoin tekijä, että siellä joutuu tietyt vaihtotilanteen lyöt varmaan miettimään, että mitä täällä sitten lyö. Ja tuota, onhan tuo kolmospuoli sitten aika paljon avarampi, että se taas mahdollistaa sitten varmaan vähän eri ratkaisuja niin vaihto- kuin kotiutustilanteessa. Tämä on paras seitsemästä sarja, eli todennäköisesti pitkään pelataan ja tämmöinen niin kuin 1-2 peliä ei tunnu vielä missään. Oletteko te jutellut tämmöistä niin kuin pitkän sarjan anatomiasta joukkueen kanssa? No ei sen kummosemmin, mutta tiedostettiin, että tästä tulee pitkä sarja. Että se on niin kuin koko ajan ollut mielessä, että tuskinpa menee kummallekaan 4-0-4-1, että pitkään pelataan ja tuota, sehän se mukavaa, että saadaan tässä paljon hyviä pelejä. Kyllä, ja selkä ei ole kummallakaan seinää vasta ihan hetkeä. Ei. No sulla on tältä kesältä jo vähän kokemusta näistä Kaupin karnevaaleista, mutta ehkä uskaltaisi odottaa, että huomenna nekin nousee ihan uudelle tasolle. Mitä odotat huomenna yleisöltä? No kyllä mä odotan tuossa. Huomennahan on muuten perjantai ja tuota, taitaa olla hyvä keli ja eka playeri tuota, peli tälle vuotta, niin kyllä mä uskon, että huomenna on niinku viedä eri tasoiset karnevaalit, mitä nyt on ollut. Onko Kauppi huomenna loppuun myyty? On.